Tervetuloa uuden YouTube-videon pariin. Olemme täällä Taavalvaaralla, jos tarkoituksena lähteä vähän kuvailemaan settejä. Ketä meiltä täältä löytyy? Täällä on kuule Allan. Kape. Mikä on päivän tavoite? Päästä ehjänä vielä kotiin. No ihan hyvä. Sounds about right. Lähdetäänpä kahtaan mitä tänään touhutaan. No niin, päivän ensimmäinen mäki. Oliko full speed? Miten Allanilla? No niin, nyt ei tunnu enää oloni alastumalta. Joo, ilman saavaa ihan suokaa. Miten oli ensimmäinen rani? Miltä tuntui? Ihan kai. Hyvältä. Ok, päivän toinen lasku. Katsotaan mitä Kapeella on mielen päällä. Kakkonen pirtti. Joho! Pikku nosetäpillä sieltä. Mister, do you want to go first? Noniin. Jeppis. No niin. Kasperi tuolta alalouhos. Mitä oot mieltä? Onko parkki muuttunut tässä vuosituhanteen vaihteessa? Joo, huomattavasti parempi. Mikä meillä on nyt meininki tässä? Nyt lähdetään pistetään tosta pojat menemään eeltä ja mä yritän seurata kameran kanssa ja sitten seuraavalla laskulla otetaan taas eri kuvakulmasta, eri kuvakokoja ja katsotaan mitä tulee. Allani siellä ottaa shotin, niin veitämme kakkonen tuli sisälle reiliin. Jee! Oi oi! Yeah! Whoa! Send it, son! Nice! Aika hyvin meni tuo backswappi. Vuoden räpeen korkki 3. Voitteko te ottaa uutisia vai? Joo. Ei, YouTubea. Jaa. Pistähän menee. Joo. Backslide backiswappi. Ei! Laskettiinko? Oh, he did. He did. No niin, olemme in the top stationi. Allani lähtee followaamaan meikä ja meikä follow uppaa Kasperi. Jep. Eli follow cami tulossa. Oh damn! Come on man, keep going, keep going. Wow!
Mikä on jätkän päivän meininki? Hyvä. Totta kai. Rinteet on ihan kultaiset. These are very Iron Man. Iron Man, yeah. Let's go. Flattifemma. What? Booger cam. Oh! Hyvä ysi oli, mutta sitten sen jälkeen tapahtui hirveet. What's up, man? Okay, let's go. Yeah, boy. Black out. Let's do it. Dip, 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 dip. Now this is that bomb diggy, diggy, diggy dang. The Don's with me, killer, the killer. When you think about harming me, Capo's corrupted. He's the wrong vibe, though. With labeled and known as a young pot to the public, and me, human crack in the flesh. I'm the last of the best. One word to describe me, spectacular, yes. So stay calm, shorty, when you see that Palm 40, I pop it slow, you rock and roll like Bon Jovi. So don't fool with the click, don't fool with the dips. You will die, you will lie, a pool full of shit. Oh! Did you hurt your heady? Not enough. Löi aika lujaa. Oh no, ambulance is coming. Meikällä on tässä tämmönen savukranaatti, veetään tosta sokka pois, jonka jälkeen veetään takaa jykää ja ammutaan samalla vähän savua tonne taivaalle. At y'all head, y'all some dead, some of them. You give a chick hard, and bubble gum. I give a chick a hard brick and bubble gum. Like here, take that, shake that, break that, in half, and please bring my cake back. You know what the movement's like, you know how we moving, right? Move, cause we in the mood to fight. This is that get crunk move, get drunk stupid. How like space 454. Haisehan vanhoille raketeille. Sound oh so sweet talking, do Momo street talking than Stone Cold Steve Austin. And I bang it well, slang it well, shave it well. Hell, you looking at a preview of the Matrix 12. L rocked them, I'm here to shake the bells, shake your bells. What's my name? You got that deer right, I'm not that queer type. Nasty behind the wheel, but my mind ain't steered right. Fuck driving reckless, my mind is reckless. Plus I stay with two-time crime offenders. I can't give it up, like an old man who can't get it up. I'm not a man till it's up, so now I'm rapping better. I'm back, I'm better. Shit, y'all probably think Vitu iso päkkäri allalta. got as many songs as Pac had on lock stash. I could pop songs just like I pop tags. I do not Pakko. just watch Ei fast. vittu. I'm here to get the keys to the lock back. Open the door, close it and relock that. Don't touch, stop that. It's locked black. And guess what? I'm back. I'm back. I'm back. Uh-oh.
be rude. They ain't got me my food, I'm not gonna be used. Shots gon' eat through. This kid's small body and this big long shotty. That'll just make shit here all sloppy. No niin, sitä on päivä tapeltu tuolla reilien ja hyppyrien kanssa rinteessä ja alkaa olla ukot melko mehuna, niin tää on hyvä lopettaa päivä. No niin, Kasperi, tulehan tänne ja kerro, että mikä oli MP-päivästä. Oli kyllä hyvä kokonaisuus. Vittu ei pääse edes pöytään ennen. Oliko Taivalvaaran parkki odotustesi arvoinen? Oli paremmin kuin odotin. Vaikka tiesit, että on hyvä, mutta oli paremmin. Kyllä. Näihin kuviin ja tunnelmiin nähdään seuraavassa YouTube-videossa. Se on moro!